Janne tässä terve. Aiemmissa videossa ollaan käyty läpi sitä, kuinka tärkeä se asennon vaihtelu on pitkin päivää. Ja tämän videon tarkoituksena on käydä läpi semmoisia juttuja, mistä voisi mahdollisesti saada sitä aktiivisuutta lisää elämään. Siinä fyysisessä aktiivisuudessa minimimäärä askelia on alle 5000 päivässä. Tai ainakin yksittäinen artikkeli, mitä mä kurkkasin läpi, niin siinä oli sillä tavalla, että fyysisesti passiivinen ihminen saa sen 5000 askelta per päivä. Ikävyys siinä sitten on se, että me kaikkeen mukaudutaan. Eli jos me toteutetaan meidän kroppa siihen, että se alle 5000 askelta tulee päivässä ja me lähdetään tekemään siihen muutosta, niin pikkuhiljaa se kroppa alkaa miettimään, että jaha, nyt tulee poikkeavaa kuormitusta, saattaa tulla joku paikka kipiäksi ja sitten ollaan ihmeessä, että mitäköhän tässä tapahtuu. Sitten sen passiivisen elämäntavan takia ongelmaksi tulee sitten se, että jos meidän lihakset ei saa esimerkiksi kuormitusta, niin siellä alkaa hormonitoiminta pitkässä juoksussa pikkuhiljaa muuttumaan. Sinne tulee pikkusen rakenteellista muutosta ikääntymisen kautta. Se on vähän niin kuin harmaa tukka tai ryppy, kaikille sitä tulee. Ja myöskin sitten sinne meidän kudoksiin alkaa pikkuhiljaa rasvaa tulemaan. Ne on vaan semmoisia juttuja, mille me ei maheta mitään. Ja ne on vaan semmoiset jutut, mitkä on jokaisella pakko kokea tai ne on läsnä jatkuvasti. Aerobisen kunnon suhteen sitten keskimääräisesti 1 isku per minuutti tulee meidän maksimisyke pikkuhiljaa alaspäin. Meillä alkaa pikkuhiljaa tulemaan verenkierto elimistöön vähän ääreisosiin vastusta. Sinne alkaa kertymään kaikenlaista hauskaa sinne verisuonten sisäpinnoille. Meidän nivelet alkaa jäykistymään, jotka tekee isomman vastuksen siihen liikkeeseen. Ja se meidän aerobinenkin kunto lähtee pikkuhiljaa tulemaan alaspäin ikääntymisen kautta. Ja sekin on aivan normaali. Sen adaptaation kautta, kun me mukaudutaan vaikka siihen passiivisempaan elämäntyyliin, ongelmaksi tulee sitten se, että se tuntuu hyvältä. Yksi tyyppi, jolle sinä voit olla hankala ja vaativa, niin oot sinä itse. Jos sä vaadit itseltäsi enemmän kuin mitä se vaikka se passiivinen elämäntapa sinulta vaatii, niin silloin sulla menee hyvästi. Eli pitää vaatia itseltä juttuja, jotta pystyy tekemään sen muutoksen. Se kuitenkin loppupeleissä on pelkästään sitä, että mennään sen mukavuusalueen ulkopuolelle, ja silloin kun me ollaan mukavuusalueen ulkopuolella, niin silloin alkaa asiat muuttumaan. Kohta kun me lähdetään käymään näitä juttuja läpi, minkälaisia voisi tehdä, niin mieti sieltä vaikka yksi juttu, minkä sä otat itselle fokukseen. Mietit sitä seuraavan viikon aikana. Kommentoi se tuonne alle, että mikä se oli se juttu, minkä sä lupasit itselle, että sä teet. Ja alat systemaattisesti tekemään sitä. Jos nämä fyysiset puolet ei tässä kiinnosta pätkän vertaa, niin tee sitten semmonen homma, että ala vaikka sanomaan useammin kyllä. Sen kautta sä tulet törmäämään tilanteisiin, missä sulla on pakko taas adaptoitua siihen uuteen tilanteeseen, kun sä oot jotakin luvannut tehdä tai touhuta alta pois ja teet sen. Aina kun sä suoritat yksittäisen jutun, mikä vie sinut sitä mukavuusalueelta muualle, niin se on kotia kohti. Ja mä uskon, että mitä useammin elämässä sanoo kyllä, sitä erikoisempiin paikkoihin löytää itsensä ja se on vaan paljon rikkaampaa. Mieti henkilöitä, jotka on saavuttanut jotakin todella suurta. Ne on epäonnistunut aivan järkyttävän monta kertaa. Ne on vaan ollut motivoituneita tekemään sitä asiaa uudelleen, oppimaan uusia juttuja ja sen kautta niistä on tullut niin hyviä kuin ne on ollut. Eli jos ei ammu, ei voi tehdä maaleja. Mitä enemmän ammut, sitä enemmän saat tehdä maaleja. Ja mitä paremmaksi sä siinä maalin tekemisessä tuut, sitä paremman tuloksen sä tuut saamaan. Eli se on sitä, että siedetään sitä epäonnistumista. Otetaan esimerkki vaikka päivittäisestä aktiivisuudesta. Lähikauppa hoksan, että nyt puuttuu pari purkkia maitoa. Meetkö autolla vai miten sinne? Jos sulla on jälkikasvua ja niin pystyy laittamaan sinne pyörän kyytiin, niin miksi et sä näyttäisi jälkikasvulle sitä, että hei, sitä fyysistä aktiivisuutta voi laittaa sinne päivittäisinkin toimintoihin. Lapsimatkaan kauppaan, sen jälkeen pois. Voiko siellä lähikaupassa vaikka käydä kävelemässä? Se lisää taas sitä päivittäistä aktiivisuutta, mikä on aivan älyttömän hyvä homma. Hissithän on tehty tavaran liikuttamiseen ja semmoisille henkilöille, joilla fyysiset ominaisuudet ei riitä siihen, että ne pystyisi portaat kävelemään ylös. No, miksi niitä portaita sitten käytetä? Käytä ihmeessä portaita. Siinä sä saat älyttömän hyvää reeni sinun pumpulle, hengitys- ja verenkiertoelimistölle ja reijet saa melko paljon liikettä. Jos rakennus on korkea, 10 kerrosta, 20 kerrosta, tee semmonen juttu, että mene vaikka kerrokseen 15, kävele loput 5.
Sen jälkeen pikkuhiljaa rupeat muuttamaan sitä kerrosten määrää, minkä sä meet sillä hissillä, niin sinä tulet jossakin vaiheessa törmäämään tilanteeseen, että sä jaksat se ihan mukavasti kävellä ylös. Ja se on aivan älyttömän hyvä reeni. Jos vaikka miettii sitä päivittäistä aktiivisuutta vaikka sen bussin ja auton käytön suhteen, niin sähän voit ottaa pikkusen enemmän aikaa siihen, että sä kävelet pikkusen pitemmän matkan bussille tai jäät pikkusen aikaisemmin bussista, että saat vähän kävelymatkaa. Jos sä vaikka autolla käyt kaupassa tai autolla meet jonnekin, niin tarvitseeko sulla heti saada sitä autoa siihen oveen eteen? Jätää se reippaasti kauemmas kävele se matka, niin se on ihan hyvää. Jalkojen kuormitusta sekin. Töissä. Portaiden käyttö edelleenkin. Littipeukku pystyyn siinä. 5 kertaa viikossa, jos pitää vaikka 3. kerrokseen nousta, niin aivan älyttömän hyvä aktiivisuuden lisää. Sitten kävelykokoukset. Tarvitseeko sun aikuisten oikeasti olla jatkuvasti tekemässä jotain? Sehän on ihan varmasti jees, että sä esittäydyt siellä kamerassa ja tälleen näin heti kokouksen alkuun, mutta jos se kamera ei tarvitse jatkuvasti olla päällä, pistä Bluetooth-napit korviin, lähde kävelemään. Jos sulla pitää muistiinpanoja tehdä, tee ne vaikka pilvipalveluihin tai vaikka lähetä itselle sähköposti, että teet tämä ja tämä ja tämä. Ja kävele vaikka ne kokoukset. Aivan älyttömän hyvä tapa lisätä sitä aktiivisuutta sinne työpäivään. Jos oot vaikka paljon puhelimessa, edelleenkin se Bluetooth on aivan älyttömän hyvä. Mutta tee vaikka itselle semmoinen sääntö, että jos sä puhut puhelimessa, niin sä teet sen seisten ja kävelle. Jos sulla pitää siinäkin tehdä sitten joku juttu, niin pistä vaikka post-it-lapulle merkki, sitten saat touhua se alta pois niin hyvin pyyhkiin. Lounastauot. Happea pitää nupille saada. Käy sitten puolen päivän aikaa, jos vaan mahdollista, niin jossain pikkusen kauempana kuin siinä työpisteessä syömässä. Tai sitten vaikka kotoympäristössä, kun oot, niin ota se lounas, käyt vaikka parvekkeella syömässä, niin avot. Meikäläisen lemppari, työmatkapyöräily. Onneksi tämän koronankin aikana on saanut käydä toimistolla tekemässä töitä. Toki maskit päälle ja joka paikkaa putseta ja tälleen näin. Mutta siitä työmatkapyöräilystä mä saan joka ikinen päivä pikkusen alle 10 kilsaa yhteen suuntaan polkemista. Siihen menee aikaa kesällä semmoinen puolisen tuntia. Ja sitten kun on hyvät kamppeet päällä, niin ei se pikkuvesisatteessakaan polkeminen ole niin pahaa. Tuosta muuten tulee video sitten tässä jossain vaiheessa. Mutta työmatkapyöräily on meikäläisen lemppari. Jos matka on alle 5 kilsaa Suomessa, niin sä todennäköisesti pääset paljon nopeampaa sen pyörällä kuin autolla. Esimerkki sitä sähköpyöräilystä. Mä otin lainaa tuttavan sähköpyörän ja poljin sillä sitten useamman päivän työmatkoja kotoa töihin ja töistä kotiin. Niin se keskimääräisesti meikäläisen matkalla semmoinen 10 iskua per minuutti vähensi mun sykkeitä. Se helpotti sen pikkusen kemiran nousun, että siinä ei pääse tulemaan ihan niin paljon hikeä selkämykseen, mutta se oli yllättävän hyvä. Ja se 10 iskun muutos ja sitten se 25 kilsan keskituntivauhti oli kyllä kiva lisää, mutta mä ajattelin sitten sillä tavalla, että kun mä oon niin pitkään normaalia pyörää käyttänyt, niin mä kyllä normaalia pyörää käytän jatkossakin. No mitä sitten kotona? No ensimmäisenä voisi vaikka tehdä sillä tavalla, että heittää telkkarin kaukosäätimen huitsin kuikkaan. Joka ikinen kerta, kun sulla pitää jotakin siihen säätää, niin sulla pitää kävellä sinne. Ei tule kanavasurffausta, jos se kasvattaa sitä riskiä tai jos se kasvattaa sitä kynnystä siihen telekkarin katteluun, niin tee vaikka sillä ajalla jotakin muuta. Kirjojen lukeminen on varmasti aivan älyttömän siistiä hommaa, mutta miksei sitä voisi vaikka kuunnella? Aivan älyttömän paljon palveluita löytyy, mistä tulee se kirjan sisältö nauhoitettuna, pistää siihen pikkusen vaikka aikaa lisää ja touhua siinä samalla jotakin. Sä saat 2 kärpästä yhdellä iskulla. Sen kuuntelun nautinnon siitä jutusta, mitä sä tykkäät tehdä, plus sä sitten pystyt käyttämään käsiä johonkin muuhun. Vähän niin kuin passiivinen rahatulo. Koita alkaa pikkuhiljaa kasvattelemaan semmosia pikkupuroja, mistä alkaa tulemaan isompi joki, mistä mennään sitten mereen. Ja sitä mukaan, kun niitä pikkuaktiivisuuden lisäyksiä alkaa tulemaan, niin aivan älyttömän hyvin pyyhkii. UKK-instituutti on tehnyt tämmöisen hienon setin, missä käydään läpi, minkälaisia muutoksia elimistössä tapahtuu silloin, kun me aletaan lisäämään sitä aerobista liikuntaa sinne arkeen, plus sitten sitä, että mitä tapahtuu sen lihasvoiman aktivoinnin seurauksena. Kannattaa pistää tässä pause, katsella nuo setit läpi. Ja jos vaikka tulee semmoinen setti mieleen, että mikä voisi olla vaikka hyvä se 2 kertaa viikossa juttu tai tämmöinen esimerkki, niin pistä kommentti alle, niin jos on semmoinen video, mitä pitäisi tehdä, niin semmoisen mä sitten teen.
Jos tykkäsit sisällöstä ja haluat jatkossa nähdä terveyteen, työhyvinvointiin tai ergonomiaan liittyviä videoita jatkossa, pistä peukku pystyyn, kommentoi alle ja tilaa kanava. Meidän olisi mennä vähän ristiin.